Viikko 8, tervetuloa. Golfissa meillä on aika paljon näitä tällaisia konkreettisia asioita, joita me voidaan niin kuin laskea. Eli esimerkiksi greeniosumat, puttien määrät, niin edespäin. Tässä treenatessakin tulee paljon sellaisia niin kuin pieniä kisoja, joissa on niin kuin selvä tulos. Mutta totuus on se, että golfissa on se toinenkin puoli, joka on paljon abstraktimpi. Se, jota niin kuin tapahtuu siellä pään sisällä, niin jotenkin me pitäisi pystyä niin kuin arvioimaan sitä ja harjoitella sitä. Mennään siihen tänään ainakin jonkun verran tässä lyöntiosuuden loppupuolella. Muuten ihan normaali kuvio tänään. Lyöntiosio, meillä on puoli tuntia aikaa. Mä oon tässä puhunut viime viikkoina, että mä haluan treenata tätä mun lantion liikettä melkein joka kerta. Ja jälleen kerran mä aloitan sillä. Tässä ekat minuutit. Mä haen vähän sitä fiilistä tässä, että mä pääsen siihen backswingiin niin, että napa rintalasta pysyy päällekkäin. Ja mä yritän tuntea sen jalkojen kautta nyt, että kun mä lähden siihen swingiin, niin mä yritän tuntea täällä etumaisella jalalla, että mä työnnän sieltä silleen, että mun lantio kiertää ja napa ja rintalasta tosiaan pysyy päällekkäin. Eli mä vähän menen tässä jalalta toiselle pikkasen, sit mä työnnän sieltä tonne niinku, että mä tunnen, että mun paino on liikkumassa jonnekin tuonne oikean jalan kantapäätä vasten. Näinhän se tuntuu aika helpolta. Otetaan maila käteen, niin se on aina vähän haastavampaa. Muutama harkkaswingi siinä. Tuolta. Eli tää on tosiaan tässä swingin alussa, että mä työnnän sieltä tonne kohti oikean jalan kantapäätä. Ja kun siitä on saanut jonkun fiiliksen, niin sitten pistetään palloa menee. Lyhyt rauta kädessä. Okei, mä oon tossa vajaa 10 minuuttia suurin piirtein lyönyt, hakenut sitä fiilistä tuohon mun lantion liikkeeseen. Yksi asia, jota me ei olla treenattu yhtään, on se, että on niinku oikea pallon paikka. Ja se on mulle, mä myönnän, että se on mulle itse asiassa ollut aika haastavaa aina. Et mä oon ollut sellainen pelaaja jotenkin, et kokenut, että mä en osaa niinku riittävän toistuvasti asettua niin, että se pallon paikka on oikea. Niin mä välillä sitten harjoittelen sitä. Ja mä otin 3 mailaa, niin että mulla on lyhyt rauta 9, mulla on 6, mulla on driveri. Ja mä lyön aina 3 palloa per maila ja treenaa sitä, että mä asetun niin kuin sopivasti, että se pallon paikka on just sopiva tälle mailalle. Ja aloitetaan tuosta lyhyestä raudasta, vedetään 3 ysiä. Ja kun mä otan raudalla pallon paikan, niin nyt tää prosedyyri menee niin, että kun mä lähden tästä näin, että mulla on jalat kutakuinkin yhdessä, niin mä otan kummallakin jalalla yhtä ison askeleen, niin että tämä maila jää suurin piirtein tuohon keskelle. Eli se pallon paikka on keskustasta ihan aavistuksen etupuolella. Eli joka kerta, kun mä tuun siihen pallolle, niin mä otan huolella sen nyt, että jalat suurin piirtein yhdessä, lapa tuossa keskellä ja kummallakin jalalla yhtä suuri askele. Ja sitten ei muuta kuin lyödään. Mun vaihdan mailaa, nyt mulla on pikkasen pidempi rauta, mutta kuvio pysyy edelleen samana. Eli lapa pallon taakse, jalat suurin piirtein yhdessä, kummallakin jalalla suurin piirtein yhtä leveä askel. Ja toi lapa on kutakuinkin keskellä sitä lähtöasentoa. Nyt kun mä vaihdan driverin, niin nyt se muuttuu sitten, että driverilla se, että on pallon paikka niin kuin kohdillaan, niin älyttömän oleellista. Ja se pallon paikka tulee olla, mä aina ajattelen täältä niin kuin ylävartalon kautta, että sopiva pallon paikka on kutakuinkin tuolla niin kuin etumaista hartiaa kainaloa vastapäätä. Ja mä teen tän nyt niin, että mä lähden samalla lailla kuin äskenkin, että mun jalat kutakuinkin yhdessä. Nyt mä otan vaan ihan pienen askeleen tuolla vasemmalla.
tällä jalalla ja reilusti isomman sitten oikealla. Niin että mä tunnen oikein, että kuinka mun niinku rintalasta on johonkin tuohon mailan taakse. Joku 15-20 senttiä pallon taakse. Mä ehdin lyödä tuossa useamman kolmen pallon satsinoilla eri mailoilla, niin että mä sain sen oikean pallon paikan ja niinku se tuntui selkeältä, että mulla oli niinku raudalla ja driverilla sopivat pallonpaikat kullekin mailalle. Nyt mennään johonkin ihan muuhun. Silloin kun me lyödään ja pelataan, niin me halutaan, että meidän tekeminen olisi sellaista sujuvaa, vaivatonta. Ja sitä pitäisi niin kuin nyt tässä seuraavassa osiossa pystyy vähän niin kuin arvioimaan jollain tavalla. Eli mä annan itselleni sellaisen asteikon 1-10, että kuinka sujuvaa mun tekeminen on. Ja mä vaan lyön palloja ja sitten, jos se on niin kuin tosi sujuvan tuntunen se koko homma, niin sitten mä sanon 10 itselleni. Ja jos ei se tunnu ollenkaan sujuvalta, niin sitten se on jotain lähempänä 1. Haaste tässä on se, että aina se sujuvuushan tulee siitä, että kun sä et lähde ajattelemaan liikaa. Vaan että sä annat niin kuin asioiden tapahtua. Että jos sä yrität liikaa miettiä sitä swingiä, niin silloin se ei voi olla ikinä kovin sujuvaa. Eli sujuvuuden taso. Lyödään tuossa muutamia palloja. Sitten mä annan sille jonkun numero ja tällä kertaa se ei ole 3 tai 4 parempi. Vähän liikaa mietin kaikenlaista. Ehkä mä annoin tänne, että meillä on kameramies täällä häiritä ja kaikkea sellaista. Sen sijaan, että olisin vaan antanut niin kuin mennä ja palaa. Uutta putkea. Joo, huomattavasti sujuvampi. Mennään vaikka 8. Joo, ja hyvä 8 taas. Tuolla kertaa korkeintaan 5. Mä jotenkin siinä kesken swingin muisti yhtäkkiä jotain, että muista nyt kääntyy myös läpi pallo tai jotain sellaista ja se tuntui heti paljon kömpelömmältä. Sen sijaan, että mä olisin antanut vaan mennä. Ysi. Se oli ihan hyvä. 9. No niin, oksesi.